No niin, tässä me ollaan Raumameren juhannukseen menossa joku metallifestivaali siellä on ja tota niin. Sit me tullaan tässä kohta varmaan vaihtuu kuumaa vähän päivissä kai niin. Mut tota, en mä siitä päivistä oo mitä mä eilen nussisin, mut sekaisin kuitenkin. Mut seuraavaksi sit nummirokki ja saatanan kova meininki Suomen Leijonalla. Et jos te ootte niin vitun pölejä, että ette taju sinne tulla, niin se on sit teidän vikaa. Kiitos, moro! Moro!